Taloustiistai tänään Kemissä. Valtion ensi vuoden budjetti hahmottuu. Valtiovarainministeri Petteri Orpo kertoi hetki sitten, että luvassa on neutraali veropaketti, joka tarkoittaa kevennyksiä ansiotuloveroihin ja kiristyksiä välillisiin veroihin ja ympäristöveroihin. Täällä Kemissä Metsä Groupin suunnitelmat joko uudesta sellutehtaasta tai nykyisen sellutehtaan uusimisesta herättävät huolia Itä-Lapissa. Se uusi sellutehdas kasvataisi kapasiteettia merkittävästi ja varaisi itselleen koko Lapin puuvarat. Itä-Lapissa koetaan, että Metsä Group jopa kiusallaan koittaa kaataa Kemijärven sellutehdashankkeen. Maakuntien lentoyhteydet ovat yksi talouden kivijalka. Elinkeinoministeri Lintilä moittii Finnairia liian laiskasta lentämisestä kotimaan maakuntiin. Heinäkuussa matkustajaennätyksen tehnyt Finnair liikennöi esimerkiksi tänään tänne Kemiin 2 kertaa päivässä Norran ATR-koneilla kolmioreittinä Kokkolan kautta